Mä lupasin tasan vuosi sitten. Jos tää video saa 40 000 tykkäystä, minä ja Olli lukitaan Konsta Berliinillä täytettyyn laatikkoon ja lähdetään Berliiniin. Mitä? Nyt saa aika. Goofy ass Deutschland. Ugly ass boy. Se on siinä. Auf Wiedersehen. Lähetään kentälle. Berliinissä. Me ollaan saavuttu vihdoin kohteeseen ja nyt ensimmäinen tehtävä, mikä meidän pitää tehdä, on tietysti katsoa, mitä Konstalle kuuluu. Meillä on siis valvontakamera yhteys Konstaan ja me voidaan samalla puhua sille. Kato vittu! Paljonko kello on Suomessa? 23.34. Toi jätkä näyttää ihan kastemadolta vittu. Ihan ensimmäiseksi voitais ottaa nämä koristeet edestä. Wow! Rubikin kuutio, ryhmähauta, pelikortit. Berliinin munkki. Mä vihaan olutta. Rost bratwurst, mitä hyi saat. Valkokaali salaattia, juusto hampurilaisia. Kattila pannu. Mut mitä mä teen niillä, kun mulla ei ole liettä? Siis mulla ei ole oikeesti täällä liettä. Miks ne on ostanut vauvan? Täällä on babybornille vaippoja. Angela, ich liebe dich. I'm gonna swing from the chandelier. From the chandelier. Like tomorrow doesn't exist. Like it doesn't exist. Hei, onko se Mon Jibou Hotel? Ei, Guzhou. Ah. Ei oo Mon Jibou. Guzhou. Mikä? Zhou. Hotelli Zhou. Sä katsoit just mapsia, että se oli tuolla kadulla. Ootko sä maksanut sen? Oon. Ootko sä varma, että semmonen on olemassa? Häh? Ootko sä varma, että semmonen on olemassa? No, koska mä oon kuullut, että ihmisillä on oikeesti käynyt. Luuletko nää, että minä kaikista ihmisistä alan vittu tarkistamaan? Jengi luulee, että on käsikirjoitettu. Tämä vitun jätkä laittoi mulle kuvan, että onko tää hotelli ok. Mä katsoin vaan sijainnin, koska mä ajattelin, että kyllä nyt aikuinen mies. Sä sanoit mulle äsken, että sä otit Airbnbstä sen. Sä sanoit. Se on luotettava sovellus. Tiedätkö, mitä ne tekee sun kaltaiselle vitun nirppanokille? No. Ja vittu sanoi, että täällä on sulle huone. Ja sitä vittu huonetta ei ole ikinä ollut edes olemassa. Nää oot maksanut paljon. 150. No joo. Joo, ja paljon kello? 12 yöllä. Vitun hyvä. Niin vittu nää luulet meneepä. Tää on Berliini. Täällä on 150 000 hotellia. Yhteensä 1 150 000 huonetta. Ja vittu sä ostit aina näkymättömän huoneen, vittu. Scheiße! Miks mä tein noin? Ei tullu hyvä idea. 6-7-vuotiaille. Mikä numero puuttuu? 1, 2, 3. 5. 2, 3, 4. 6. 4. Palaa vegaanista suklaata. En mä halua puklaata. Maistan silti tätä suklaata palan. Sen jälkeen mietin, haluanko uuden palan. Missä mä niinku ollut? Hotel Zhou! Ui vittu! Hotel Zhou! Se on oikeasti olemassa! Noniin, me ollaan sisätiloissa. Harmi, että näitä on vaan yksi. Mitä ennemmin se syö, niin sitä ennemmin se tulee syötyä. Hyvä. Mun kannattais koittaa nukkua mahdollisimman paljon, koska nukkuessa sä niinku skippaat aikaa. Sä pääset niinku... Eli... Tää on se, kun sä heräät.
Konstakin oli mennyt nukkumaan, niin mekin aletaan täällä Berliinissä nukkumaan, niin nähdään huomenna. Psyk! Ei, mutta on hyvä. On hyvä, on coffee makeria, on sänky. Ei ne turhaa sanoa, että yksi Euroopan hienoimmista kaupungista. Konstalla on se vauva. Niin me voidaan nyt testata, että minkälainen isä Konsta olisi, jos me annetaan ymmärtää, että vauvalla on ongelma ja katsotaan, miten hän reagoi siihen. Voi kato, nousu. Huurussa! Tiltas kuvaa, löikö piuhan irti? Aivan vitun raivostuttavaa kuulosta ulinaa. Ei jumaa. Miten mä en ole huomannut, että täällä on retkikeitin täällä ylhäällä? Come on! Mutta mieti, jos niinku lapsi oikeesti itkee ja kaveri vettää niinku siitä itkumonitoria. Mikä se on se itkuhälyti? Vettää vaan piuhan. Et nää voi tehdä tolleen. Joo, se on Litmosen Olli ja tervetuloa tänne katsomaan vähän miltä Berliini näyttää. Tällä näyttää, tiedätkö mikä tänään on? No? Tänään on hidas perjantai. Noniin, paarisasta ollaan, että mihin sitä muuhunkaan lähti täällä. No paarisasta ollaan, että näin ettei yhtä onne. Päätettiin hakea pikku döönerit, mut me ollaan jossakin hotellissa tällä hetkellä. Sä et vittu usko, mitä mä just näin. No, tuo maasto, me ollaan Torontossa. Ei vittu! Onko tuo Drake tuolla? Me ollaan Torontossa. Onko tuo Drake tuolla päällä? Do you know where we can find the döner in, Drizzy? Thank you. Tää on Burger Inn. Ei, mutta tässä on Döner Inn vieressä. Häh? Haluatko sä burgerin vai haluatko sä dönerin? Tää on rehellinen dönermestä. Ton verran on siis kello tällä hetkellä. Ja Konsta saa nukkua ja meidän pitää saakeli kävellä täällä pakkasessa. Niin mä kerrotaan nyt Konstalle, että hyvää yötä. Me aletaan nukkumaan. Virgeesin lassi! Hyvää huomenta. Kellon ajasta ei tietoa. En oo nukkunut näin huonosti pitkiin aikoihin. Mä käytin tyynynä kahta kenkää. Ei oo paras tyyny se. Saat Merkel, mä oon Chachanto. Tää liike on levoton, mutta ohohoholkoon. Olli. Mm. Voinko skipaa tässä ensimmäinen? Väsyttää ihan vitusti. Miks piti eilalla? Siis nyt on jotenkin ihan poikki. On ihan vittu. Saik! Huomenta Suomi! Poikki vittu! Me lähdetään nyt tohon kahvilaan käydä vähän siinä aamupalalla. Preku siitä naamaa ja sitten me lähdetään pakopeliin. Mutta ennen sitä katsotaan mitä Konstalle kuuluu. Hei, mitä se tekee? Windelweksen. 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 Sillä vauvalla on ollut paskat housussa ja 12 tuntia. Mitä vittua? Tämä on lelu! Tämä on vittu lelu! Tällä ei ole mitään vaippoja. Housussa ei ole paskaa. Papa? Kakkaa. Mulla on oikeasti kakkaa hätää. Yes! Eikä mä tiedä, että sulla on oikeasti hätää. Joo, sulla on joo, kakkaa. Miten nää toimii nää vaipat, broidi? Noin. No niin, alako heti naurattaa, no niin.
I think she's made of candy. Hey ho, here she goes. I got a little too high and a little too low. I can't change some way some more. And bitches read really. Olemme saapuneet päämäärään. Kaunis, kaunis Berlin. Mä siis katsoin parhaita pakopelejä. Ja tää firma The Room on niinku ollut aina maailman ihan top-peleissä. Wow! Wow! Ui. Se on siinä. Ei pitu. Et vitussa. Onko meille vihanen? Ei vitussa. Ei pitu. En rupia. Olli, tää on sun hetki. Ei, mutta sun pitää mennä ensin. Teurastamo. Ei. Onko ne vetänyt täällä ne fileeksi? Ei. Au, oh, shit. Ei. Ei, peukaloa. Ei, kato silmä. Ei. Hey, we like this stuff you do. Yes. We are friends. Elää. Vittu. Elää. My balls are shrinking, they are in the stomach right now, so... Hyi saatana. Mitä? Hyi vittu. Täällä on tämmönen kytkin naru, missä lukee the likes. Mitä nyt? Mulla on putki kädessä. Noniin. Mä vittu. I have a pipe. Yu-Gi-Oh! Anna toimesi. Jackie Jun Goku. Huhu. Lasciate ogni speranza, voi centrate. Mitä? Vittu. Taukes. Mitä täällä tapahtuu? Hello, welcome back, investigators. Shit. You made it. Thank oh, you. Wow. Asutko sinäkin kylmässä kotosuomessa ja haluaisit päästä Saksan matkalle? Tervetuloa käymään! Täällä saat todellisen autenttisen saksalaisen Lieberhausen kokemuksen! Sinä vaivat. Lego-auto on valmis. Berliinin munkki on syöty. Mun mielestä tosi ilkeä, jos me ei kerrota, miten meillä menee. Joo, koska joo. Me nähdään koko ajan, miten sillä menee. Aivan ehdottomasti. Joo, niin me käytiin äsken pelata. Pakopeli oikeesti elämäni paras kokemus. Ihan sairas. Me eletään oikeesti elämämme parasta aikaa. Nyt me ajateltiin mennä Mall of Berliiniin, tosi hieno, kuuluisa ostoskeskus. Ehkä joku hullu ravintola, joku ihan sairas. Pakko sanoa, että elämä ei ole ikinä hymyillyt näin paljon. Pus. Ei vittu! Kysymys, mitä kaikki mietti, mitä mekin mietittiin, niin 19 tuntia meni, että Angela Merkel sai turvaa. Aika vitun kauan. Aika vitun kauan. Angela, susta on enää puolet jäljellä. On tää niin mukavaa tää touhu, tää on niin miellyttävää touhua. Wir haben ja die unterschiedlichen Schutz. Mulla on kauhean kiva ATM. Mitä hän sanot? En mä sulle puhu. Parasta aikaa! Liputetta Ollille ja Joonatanille ja heidän mukavalle Saksan reissulle. Olivat niin mukavia, että jättivät meikälle tänne saksalaista kolmosolutta tämä vihaa yli kaiken. Ja totta kai vähän konvehteja. Saltet, karamel, vittu meikän lemppareita! Oletko palaamassa talossa? Soita palokoira paikalle, joka auttaa. Tai ryöstettikö sinut juuri? Soita poliisikoiralle. Purr, purr, purr. Poliisikoiri puhelimessa tarvitsee apua. Kymmenen. Yhtä. Elikkä kylmän sodan aikana tää oli Berliinin muurin halkomaa semmoista kuoleman vyöhykettä. Ja itse asiassa Führerbunker, elikkä paikka missä Adolf Hitler kuoli, sijaitsi vaan kivenheiton päässä tästä.
tavallaan pelipaikoilla ihmiskunnan historian niin semmoisessa isossa hetkissä. Väisänen. Olli. Olli. Väisänen. Missä nää oot? Väisänen. Olli. Väisänen. Almost lost you there for a second. Mitä tämä on kivaa? Kuus, viis. Kuus, kuus. Kuus, seitsemän. 67. Mitä pittua keskellä päivää? Nukkuuko se? Joo. Ja pysähdymme kuuntelemaan Saksan kansallislaulun. Kiitos, jatketaan tästä. Kuitti. Herra naapuri, onko teillä kaikki hyvin? Sähkökatko on kestänyt jo pari päivää, alkaa tulemaan tämä hörnari ulos korvista ja koko ajan pyörittää. Mitä sinä nulikka sinä naurat? Sannoit vestisanan! No sannoi, mutta keksipä paalle ratkaisu. Hepse herra naapuri, kotivara ei ole pelkkiä säilykkeitä, se voi olla kaikennäköisiä herkkuja niinku taateleita ja sipsejä. Oi kiitoksia! Ota siitä! Tulipa hyvä fiivis. Muistakaa tekin, että ei teidän tarvitse pelkkiä säilykkeitä sinne kotia ottaa, vaan kaikki käy, mikä säilyy ja on sellaisena syötävää. Voitte ottaa siis kuivahyllytä ihan mitä vaan, jopa juomia. Muistakaa varrautua. Ich möchte kandusen frohen, sprachen, röhen, frohen. Hei! Frederik! Frederik! Angela Merkel! Angela Merkel! 56 ja 26 on junaa mennyt viimeinen, mut siitä 26. Oot räppäätänyt edes silmiä, saatana, kuivuu päähän. Tyhmä. Miten se on tyhjä? Jedermans geschmacksin ja bunten krogs daimen. In der bard ordered banden tuben chak. Six section just. Oh, handilä. Six section last. Lukitsetteko vastauksen aivan päin vittu? Tää on siis tää on parasta just nyt, kuten Robin sanois. Nyt todellakaan olla synnytty ottamaan. Tää on parasta just nyt, tää on parasta just nyt. Ei, ei. Joo, ennen vanhaa ihan just imustakin ota hyviä videoita, ne tekin ota hyviä videoita, nykyään tekee jotakin paskoja maisteluvideoita. Ne eivät ole mieleeni. Kuule sinä likainen saastainen puhelinmyyjä, minä en sinulta liittymää osta vaikka mikä olisi, vaikka minulla ei olisi itselläni liittymää enää josta sinulta uutta sellaista. Eli tässä on mielenosoitus keskellä Berliiniä, Pensy, onko se joku eläke? Nämä kaikki on vanhoja, niin on. Yrittääkö ne leikata eläkkeestä? Ei saatana. Friedenschaffen! Triedelfaffen, Odelfaffen. Ja uusi kulku on eri asiasta, nyt on nuorillakin rahat loppu. Onko täällä joku fasistihallitus? Vai onko tää penkkarit? Mitä vittua? Eli täällä on niinku fasistinen hallitus, joka leikkaa eläkeläisiltä. Ja me tehdään video täällä niinku jee, tää on joku mitä hyvä paikka. Mitä vittua? Nyt mitä on tässä oppinut on se, että tänne ei kannata tulla. Joo, mä luultiin, että Merkel on meidän kaveri, mutta musta tuntuu, että se voi olla... Se on enemmänkin Angela Merkel tässä. Perkele. Ihmiset on mukavia, mutta hallitus kusee. Jotakin on nyt pahasti pielessä. Lähetäänkö takas Suomeen ja unohdetaan tää maa? Lähetään takas kotiin.
No niin, sitten tehdään ruokaa. Ai että, aito bratwursti. Kattokaa tuolta. Olli, ennen kuin me lähdetään, niin jos haluat olla kuuluisa myös tässä maassa, niin sun täytyy päästä televisiin. No kuvaa uutislähetystä tästä mielenosoituksesta. Niin. Jos haluat ruutuaikaan, niin sen joo, aikaan. Joo, mä tiedän mitä mä teen. Sieltä Litmanen lähestyy ruutuaika mielessä. Litmanen osoittaa narsistisia piirteitä, tiputtaa 2 euron kolikon. Hakee poseerauksen TV-kameralle. Solmii nauhoja. Uutisryhmä ottaa kaiken filmille. Litmanen nousee niin kuin Lasse Vireen. Ja jalkaan sattuu, mutta Litmanen jatkaa. Litmanen poimii kaiken mahdollisen ruutoja, mitä on jaossa. Nyt kun me ollaan eletty täällä vuorokausi, me ollaan todettu se, että Berliini on hieno kaupunki niin kuin suullisesti kerrottuna. Asun Berliinissä, kävin Berliinissä. Nice, siistiä. Mutta visuaalisessa muodossa Berliini on järkyttävä. Eli asuin Berliinissä, kävin Berliinissä. Tässä kuvia. Hyi vittu, ei toimi. Tässä on Googlen mukaan Berliinin top 1 nähtävyys. Brandenburgin portti. Ei jumalauta. Onneksi tultiin tänne, ei tätä voi missata. Mä voisin vaan olla tässä. Ikuisuus. Oikein. On siis Saksassa niin tosi hyvä ruokakulttuuri. Voitko auttaa? Mä olen jumissa laatikossa. Mä en pääse täältä ilmeisesti pois mitenkään. Voisiko joku auttaa hieman minua esimerkiksi kertomalla uloskäynnin ja mistä se löytyy? No niin, ensimmäinen soittaja. Haloo, kuka siellä? No, täällä on Markku. Mä oon lauantai-illa viettämässä. No, ajattelin soittaa sinne studioon, kun mä tiedän uloskäynnin. Seuraat niitä vihreitä exit-kylttejä. Joo, meillä on työpaikalla näitä samanlaisia vihreitä exit-kylttejä. Ei ollut apua siitä tällä kertaa. Saataiskohan kohta joku toinen soittaja? Me lennettiin tänne Eurowings-nimiselle lentoyhtiölle, mutta me päästiin turvallisesti perille, Olli. Kohta on kotimatka, mutta me päästään turvallisesti perille. Kuvittele, sä lennät pilvien päällä. Sä lennät taivaalla, pilvien päällä, ilman huolenhäivää. Sä oot katsonut lentoturmatutkintaa, mutta sä oot unohtanut ne jaksot. Ei lentoturmia tänään. Ei lentoturmia tänään. Ei lentoturmia tänään. Prr, prr, prr. No niin. Haloo, kuka siellä? Moi! Lauri täällä. Joo, kuulostat kyllä yllättävän samalta kuin toi Markku tossa aiemmin. Ei kun mä oon Lauri. Lauri, tiedätkö uloskäyntiä? No ei, kyllähän mä oon Markku oikeesti. Olli, missä nää oot? Olli, come on. Moro. Mitä jätkä? Sä oot vissiin pakannut jo. Oo, no, lähetäänkö? Lähetään. Näyttääkö tää siltä, että mä tiedän mitä mä teen? Joo, ihan sairas. Ihan sairas. Sininen on kutonen ja uusi heitto. Mä oon ollut täällä liian kauan jo. Mä oon ollut täällä niin paljon, ja se ei oo itsestäkin. Turpaan aion iskee sua nokkaan. Sun on ihan turhaa tulla meikä vastaan koklaan. Oot sä ihan varma, että sä et jättänyt sitä hotellille? Mä näin sitä kameraa pitkin. Vittu, se oli ennen kuin me vipattiin taksiin. Mä kuvasin... jätikkönä sä sinne taksiin. Ei, kun mä kuvasin taksissa ja sit mä annoin sen sun... Vittu, tuollahan se on. Voi vitun aasi. Me ommattiin Konstalle 25€. I love Berlin, white. Sitten tämmönen, koska kaikkihan tarvii tämmösen. Kumianka, jossa lukee? Berlin. Berlin. Tiedätkö, joskus on aina semmoinen ahdistus, että mitä tuliaisia, että ei mä en keksi mitään, mutta joskus käy vaan tälleen, että ne tulee, ne kävelee sun luokse. Just näin. Ne on täydelliset palaset, löytyy vaan. Ei hitto. No niin, hyviä uutisia. Ja me ollaan nyt Helsinki-Vantaalla, niin mä otan tästä taksi, niin varmaan parikymmentä minuuttia mennään. Ha? Paljon kello? Hetkinen, katoi ympärille. Väärä lentokenttä, ollaan Berliinissä vielä. Hetki menee.
Mitä? Ei! Vittu, nyt kaatu laageri, nyt kaatu laageri, voi saakelin laageri, helvetin velvetti, velvetti, pelevetti, perkele, saatanan! Nyt mä oon kaiken nähän. I am niin bougie. Mitä bougiea tässä on? Et nää osta juustolautasta tunti 50 lennolla illalla. Mulla teki mieli. Ei sulla tehnyt mieli, me molemmat tiedät, että sulla ei tehnyt mieli juustolautasta. Mitä vittu? Sä ajattelet, että se on siisti juttu. Ei vittu. Välihälytys, me saatiin aitiopaikat kattomaan revontuli. Hei, siinä näkyy, kato. Oi, oi. Luonnon ihmeitä. Se on häirässä, miten niinku, se, ettei tee mitään, voi väsyttää. Luulis, että jos ei tee mitään, niin silloin olisi pirteä. Ja taksissa on ollut. Noniin, mennään katsomaan, mikä Konstalon tila. Valo! Voi jumaa! Te tulittekin jo! Saa herätys! Onko ne ihan sajoa? Ovi auki! Hyssä! Siis tuohon näyttää fressimmältä kuin me. Olli. Moro, mitä? Moro, moro. Täi. Äijällä on vähän ääni. Tää on vähän ääni. Täi. Moro. Moro. Moro, moro, moro. Mennään hetki, että mulla niinku tarkentaa silmät. Hei, me ei voitu jättää sua ilman tuliaisia tietenkään. Niin mä ostettiin sulle I Love Berlin -paita. Ja sitten Berlin -kumijankka. Kiitos. Mikä fiilis? Mitä se meni? Mä en oikeesti niinku ajatellut, että tois niinku noin tollain niinku psyykkisesti haastavaa. Tää on ihan vitun rankkaa. Mutta hei, kiitos kun katsoitte videon ja seuraavalla kerralla ilmeisesti mut lukitaan laatikkoa ja te lähdette Rioon, joten...